Joo, se on A, niin se on se harkko. Onko sekin sit huono? Niin, mutta tietysti, että kuningas on 4-vuotiaana siellä. Niin. Totta. Ja nyt, jos tuut sinne ratsun, kuningas. Kyllä ei kai minun ei kun niin, sehän estää sen. Mutta mm. jos nyt ei tarvi niin neljä. Mm. Ja sitten minä näet pojan tai sieltä takaa. Aa, totta. Käsitellä leikää, mutta olisi se kyllä varmaan paras. Niin, passiivinen. Pistää tuonne loukkaan. Niin. Sitten kun mä saan leikattu se, niin sit se on kyllä. Sit se housu tulee tippuun ja sit se on ohi. Mut, en mä tiedä. Voittaa sitä nyt kuitenkin vielä ja se vaan. Niin, en tiedä. Jos saa loppupelikirjas ehkä. Joo. Joo, pitää ottaa noin leikkavista vaikka sitten. No, oli kyllä mielenkiintoinen peli. No oli, jep. Aika varmaan pääsi omille polulle. Tai ainakin mä pääsin siellä pääsin sitten vähän myöhemmin. Joo, joo. Olen viittinyt. Niin. Ratsu 3-3, tai varmaan olit kattonut, että mä olin jonkin verran pelannut viime aikoina. Muutakin kuin E4. Niin. Joo, oli, mutta en ollut huomioon, että se tarvitsee olla näitä viisi päivä. Ah, okei, okay, no se oli. Onko näiltä hyvää, niin sai edellä aikaa. Joo, se on totta. Mitä on ollut huomenna? Joo, Vilma. Okei. Okay. Vilma hävisi kirjatasolla. Niin hävisi, se on totta. Joo, Teemulla on ihan hyvä. Kyllä, no, kyllä. Onko tulee lopulta? Kahdessa kasvelissa oli voittoasema. Niin oli, jep. Tosiaan, niin oli. Molemmat varmaan häviä. Niin oli. Ei, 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 ei,